Päästä turvavyöihin. Mä saan muuten auton. Nyt mietitään vaan. Päästäänkö takaisin? Ota nyt. Ota nyt. En ole käynyt kuinka. Niin koita löytää semmonen asento. Mulla on vaikea olla tällä ratin päällä. Tää? Mulla on vaikea olla ratin päällä, mutta kato mä en pääse tulemaan. Mulla ei käynyt yhtään kuinkaan. Mitä? Mulla ei käynyt yhtään kuinkaan. Tuleeko tänne joku auto? Tulee. Ensimmäinen joka on ohjaaja. Ei siitä ole hätää. Mä soitetuksi. Tää? Ei sun tarvitse joku soittaa kuitenkin. Otahan nyt. Kato, kun mun pitäisi päästä pois tästä paikasta. Niin. Mutta pääsenkö, onko sillä tilaa niin, että mä tuun tällä? No kuule Lieksan tiellä ennen Lieksaa tänne on laitettu maasturilla tälle penkkaan. Niin, kato tänne Joensuuhun päin. Ei kovin kaukana Joensuusta. Ei kun Lieksasta. Lieksasta. Ei meillä käynyt kuinka, mutta auto on ympäri. Auto on ympäri, me ei päästä pois täältä. Joo, kyllä tällä näet harmaa maasturi himmeli. Harmaa maasturi on se taasut ylöspäin. Joo, me ollaan niin vaikeassa asennossa täällä. Ei täällä enää ole. Niin vaikeassa täällä äsken. Kuuletko? No, meillä on jo joku ulkopuolella. Joku on jo ulkolla tuolla. Joo. Älähän huu. Kuullaan, me saadaan ovi auki. Täällä ollaan, ei hätä. Montako henkeä? Meitä on 2. Joo. Ei ole. Ei olla, me ollaan ihan terveinä. Ei ole muuta kuin... Päästään vaan pois täältä. Joo. Joo, niin justi. Saatko takaovea? Takaovi voi saada. Ei kannata. Niin. Meillä on hankala matka takaovelle. Minä koitan, jos tämä toimisi tämä. Joo. Ole ihan hullu. Tässä on kohta hullu. Älä nyt. No, ootakaa hetki. No niin. Selvä. Näin. Oi hyvä. Ei meillä siinä... Onko niskat kippeet? Me mentiin hyvin pehmeästi tuonne Lumajaiseen. Siinä oli väärä asento. Oho.